tänään mä näytän tässä tämmöisen erikoiskoneen, pohje- ja päkiäkone tai pohje- ja sääri. Eli muuten tämä on sama kuin normaali pohjalaite. Täällä on korkeussääri, pikalukko, takaisin. Tietysti on vielä se, että painot tulee tuonne mahdollisimman kauaksi. Silloin niitä ei tarvitse panna niin paljon siihen malliin, missä ne painot on tässä sivussa. Eli vipuvarsi on pidempi. Ja täällä on säätö sitten. Eli korkeutta voi säätää sen mukaan, minkä kokoinen tekijä on. Ja kaikki on varmaan kuullut semmoisen kuin penikkatauti ja kaikki, että täältä meni tosi kipeäksi nämä vastalihakset. Pohkeet on tosi kovat, mutta täällä ei ole mitään. Ja tässä onkin idea tässä koneessa se, että on samassa pohjekone ja sitten on vielä semmoinen, että tätä voi käyttää kuntoutukseen. Me käytetään täällä salilla tätä kuitenkin niin kuin lähinnä siihen treenaamiseen ja jos nyt liioitellaan vähän, niin lihasten kasvattamiseen. Eli tässä mä teen esimerkiksi normaalisti pohkeet 15 toistoa. Sitten mä painan takaisin. Sitten mä otan tän näin. Ja nyt mä otan täältä kahdelta käden kiinni. Pistä jalat tonne väliin. Tästä hiljaa irti. Pieni venytys. Ja sitten nostetaan tällä vastapuolella myöskin 15 kertaa. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten on se sarja valmis. Eli siinä tuleekin silloin, huomaatteko, miten värisee nämä eri tahtiin. Se näyttää, että vaikka meidänkin salilta on ollut nyt sen kuukauden päivät, niin täällä toisella puolella on niin paljon vähemmän sitä voimaa, että on se lihaskoordinaatioka. Eli tässä kun on se 15 tehty, sitten otetaan tästä kiinni ja nostetaan hiukan ylöspäin, otetaan jalat toista välistä, pannaan takaisin. Ja täällä on nämä säännöt. Eli tätä voi liikuttaa pidemmälle, lähemmäksi. Ja nyt tää on tehty silleen, että mulla itsellä on helppoa pistää jalat tänne väliin. Eli mä näytän tässä yhden jalalla, että saa mahdollisimman pitkälle. Nyt saa tosi mukavan venytyksen. Ja taas jos olisi pienempi jalka, niin silloin voisi pistää tämän säädön tähän ihan lähelle kiinni. Eli tässä on vielä semmoinen, että tämä kone on tehty kokonaan käsityönä. Eli tässä ei ole mitään kokoamista. Tämmöinen laite, kun tulee teidän salille tai johonkin kuntoutuspaikkaan, niin tämä tulee ihan yhtenä kappaleena. Tämmöiset säätötapit myöhemmin, jos joku repii ne väkisin irti. Nämä liikkuu kyllä ihan tässä kevyesti. Niin kaikki tämmöiset on tietenkin meillä saatavan varaosina, niin kuin muihinkin laitteisiin. Että tämmönen laite tää on, tätä voi suositella ja tämmöistä varmasti ei ole ihan joka paikassa. Kyllä tämmösen laitteen, jos haluatte tutkia siellä muuten mittoja ja semmosia, niin hcpro.fi